Terve, olen Joel Haapolainen ja opiskelen Oulun seudun ammattikorkeakoulussa hyvinvointitekniikkaa. Oulun seudun ammattikorkeassa on ollut kyllä ehdottomasti parasta se, että on päässyt, tai niin kuin on kaikki, homma on niin kuin käytännön läheistä ja pääsee tekemään ja on henkilökohtaista sitten, huomattavasti henkilökohtaisempaa tämä opetus. Toinen on ollut opiskelijakaverit, koska ollaan niin kuin tiivissä ryhmässä, niin pääsee tutustumaan tosi nopeasti omiin niin kuin luokkakavereihin. Ja kolmanneksi tietenkin pitää sanoa vielä se, että ruoka on ollut tosi halpaa, että missään en ole päässyt syömään oikein näin halvalla. Lähinnä mitä projektit on mulle antanut on kyllä se, että mä itse opin hirveän paljon silleen, että mä itse etsin sitä tietoa ja itse kokeilen. Eli mä oon päässyt hirveästi oppimaan nimenomaan työssä tehdessä. Ja tosiaan, mitä myöskin opettanut, niin muiden kanssa ryhmässä projektin tekeminen, eli pystytään niin kuin suunnittelemaan aikataulutuksia, kuka tekee mitäkin, työnjakoa, ryhmätyöt. Opiskelun jälkeen aion tietenkin valmistua insinööriksi. Se on ehdoton tavoite ja haluaisin insinöörinä sitten tehdä suunnittelu- ja kehitystoimia, että joko firmassa tai sitten niin kuin perustan oman firman.